Voiko S-Sinivel olla pois paikoiltaan? Ei voi. Ja nyt me pureudutaan siihen, että minkä takia ei voi olla. Ja minkä takia itse asiassa myös termi virheasento on nyt väärä S-Sinivelen yhteydessä. Ja me kerrotaan, että mikä on nyt sitten oikea tapa hahmottaa, että mitä siellä S-Sinivelessä voi olla pielessä. Mä olen urheiluhiero Joel Hakala. Jep, mä oon Kalle Fyssari, moikka. Me ollaan erilmeistä.fi-sivustolta ja Kalle, anna palaa. Eli tässä on nyt meidän rangan malli. Eli siellä on lannennikamia, ristiluu, suoliluut ja nämä siniset pallurat on S-inivel. Eli siitä tulee sana sacrum, ristiluu, ilium, suoliluu, sacrum, ilium, S-I. Eli siinä on S-inivel. S-inivel on tosi jäykkä, siellä on tosi ohat nivelsteet, tiukat luuliitokset, siellä on maksimissaan 2-3 milliliikettä. Joten se ei voi olla pois paikaltaan, koska jos olisi pois paikaltaan, siellä olisi kaikki rikki. Siellä olisi suoliluut, ristiluut, kaikki isot nivelsteet, lihakset olisi oikeasti rikki. Mutta se ei tarkoita sitä, että se S-inivel ei olisi kipeä. Tai että siellä olisi rajoittunut liike. Siellä ihan varmasti ihmisillä on toimintahäiriötä, eli nivelpinnat ei liiku ja se aiheuttaa kipua. Eli en koeta sanoa, että S-sinivel ei ole kipeä. Mä vaan sanon, että se ei ole pois paikaltaan. Eli se selitys on väärä. Kyllä. Tässä on just nyt hyvä miettiä silleen, että siellä nivelessä liitoksessa, niin siellä tapahtuu ihan muutamia milleen pikkasen liikettä. Ja jos se olisi nyt pois paikaltaan, niin se tarkoittaa, että nivelsiteet kaikki olisi revennyt. Ja se on enemmän se toimintahäiriö, että se jostain syystä pienikin liike on häiriintynyt, niin jostain syystä siellä on kivun tuntemusta sillä seudulla. Mutta minkä takia nyt sitten se saattaa tuntua siltä, kun se olisi pois paikoiltaan, tai siitä saattaa olla sellainen tunne, että ihan kun se olisi niin kuin väärässä asennossa, ja sitten jos sitä rusauttelee tai käy jossain hoidettavana, niin sitten saattaa tulla sellainen olo, että no nyt joku laittoi sen paikoille, niin mistä se sitten syntyy? Joo, eli ihan samalla tavalla sielläkin voi vapautua paine. Siellä on ihan samalla tavalla nivelkapselia, ja jos sitä saadaan tarpeeksi nopea liike sinne, sieltä kuuluu rusahdus, koska se paine vapautuu ihan niin kuin rystysissä. Se on samalla tavalla nivel, toi S-nivel kuin mun rystyset. Joo. Ja siitä voi tulla se liike, voi antaa itsessä aika nopeenkin kivuhelpotuksen. Mutta se ei kumminkaan tarkoita sitä, että sillä rusautettaisiin luu kahden luun väliin paikalleen. Vaan se on enemmän, että siihen niveleen saadaan liike ja se helpottaa sitä mekaanista ärsytystä ja kipua. Ja sitten se toinen juttu, mitä kuulee porukka monesti sanoo, on se, että hei, mulla on S-nivelen virheasento. Ja sekään ei ole nyt niin kuin hyvä termi, se ei toimi, koska jos me mietitään, että me sanotaan, että joku on virheasennossa, niin silloin se tarkoittaa, että meidän pitää olla määriteltynä, että jossain on sitten myös olemassa se oikea asento. Ja miten nivel nyt voi olla oikeassa asennossa? Jos mietitään, niin eihän me koskaan kuule kenenkään sanova vaikka, että mulla on, tai nyt jos me tiedetään, että jos on joku sanonut, että mulla on olkapää pois paikoiltaan, niin me tiedetään, että se on jollain se on oikein lopsahtanut sieltä pois paikoiltaan. Sitten okei, jos mulla on olkapää virheasento, onko tämä olkapää virheasento, missä kohtaa olkapää virheasennossa? Niin nivelessä ei voi olla virheasentoa, mutta siellä voi olla toimintahäiriö. Esimerkiksi nivelen kuuluu liikkua, esimerkiksi mun olkanivelen. Ja jos ei se jostain syystä liuku, mä en pysty liikuttamaan sitä, se on jäykkä, mulla ei ole hallinta, jostain syystä joku liikerata aiheuttaa kipua, se oli joku toimintahäiriö. Se ei tarkoita, että se on virheasento, koska miten me määritellään, onko toi oikea asento, onko toi väärä asento. Jokaisella on vaikka omasta henkkohtaisesta anatomista riippuen erilaiset liikeradat, jollain toisella kulla olkanivel menee vaikka pois paikoiltaan, tai on tosi liikkuva, toiselle normaali liikerata on paljon pienempi. Niin parempi käyttää sanaa tai termiä toimintahäiriö, ja se voi siis pitää sisällään niin kuin useita eri asioita. Kyllä, ja sitten jos ruvetaan pilkkuun viilaan, niin miksi me ei puhuta vaan S-inivelen kivusta? Niin. Että kipeä S-inivel. Niin, kipeä S-inivel. Että S-inivelen seudulla tuntuu kipua. Ja sitten on eri juttu, että mikä sen aiheuttaa, se voi olla ehkä useampi eri juttu. Mutta me kuvaillaan sitä oiretta, S-inivelen seudun kipu. Kyllä. Ja just sen takia olisi mun mielestä olisi hyvä välttää näitä vanhentuneita termejä ja tietoja siitä, että se olisi pois paikaltaan. Se luo liikkumisen esteitä ja se kuulostaa vakavammalta, niin, mitä se oikeasti kyllä on. Kyllä, ja sitten rupeaa pelottaa, sitten ei liikuta, ja sitten tulee pelko, että jotain rikki pahasti huonosti, ja sitten ei tehdä mitään. Ollaan mennyt paikalleen. Ja kaikki tietää, että paikallaan olo ei ole hirveän hyväksi. Kroppa kaipaa liikettä. Kyllä. Yes.
Ja jos sulla nyt on S-nivelen seudulla ollut vaivaa, ja sua mietityttää, että no mitä voisi nyt sitten tehdä S-nivelen hoitamiseksi, esimerkiksi mitä voisi kotona itse omilla liikkeellä tehdä, niin tsekkaa tuosta videon lisätiedosta alaselän ensiopupakkaus. Siellä me annetaan ohjeita muun muassa siihen, että miten sitten, että jos on S-nivelen seudulla ongelmaa, että mitä voi tehdä, jotta saa sitä ihan kotikonstein sitten hoidettua. Särkylääkkeitä ja ilman, että tarvii välttämättä käydä hierojalla. Linkki löytyy videon lisätiedosta, käyppä tsekkaamassa siellä ja nähdään sillä sivulla. Morjes! Moikka!